Moi kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me tehdään kakkua Grow a Gardenissa. Kyllä kuulit oikein, kakkua me tehdään kakkua siksi, koska siis tänään on täällä pelissä tämän Eloisen syntymäpäivät. Eli siis tähän reseptiin kuuluu 2 kappaletta mustikkaa, 1 maissi ja 1 tomaatti. Aloitetaan hakemalla maissi ja tomaatti. Seuraavaksi mustikat. Tässä kestää ladata. Minusta vähän tuntuu, että tarvitsemme normaaleja mustikoita, koska kakku voi mennä pilalle mutaatiomustikoilla. Eli siis kasvatetaan nyt uusia mustikoita. Kastellaan. Mustikat ovat kasvaneet. Tähän väliin pieni tauko, tänään kello 21.00 tulee julki ensimmäinen videoni ja älä unohda painaa tykkäystä ja tilaa kanava. Nyt viedään ainesosat, jos et tiedä miten saada tämä cooking potti, niin näen sen minun shorts-videoistani. Kakkuni on valmis. Tässä oli tämä video ja se olisi morjes.